Seuraavaksi Katri Herdesmaa. No niin, hei vaan kaikki. Mä oon Katri. Mä tulin tuolta Äänekoskelta Keski-Suomesta tänne asti Samaralla. Että vaikka Venäjän hirveästi dissataan, ainakin mun lada kulkee hyvin. Sitä ei dissaa kukaan. Mut sitten asiaan. Maailmassa ei ole enää itsenäisiä valtioita. On vain itsenäisiä korporaatioita. Ne taluttavat Suomenkin nimellistä valtiota talutusnuorassaan. Lenkkeinä toimivat lahjoittavissa olevat poliitikot, EU, NATO sekä monet muut mädät liitännäiset. Korporaatioiden toimintaa eivät hidasta mitkään yhteiset säännöt, eivät edes eettiset. Niillä on oikeutus mihin tahansa sillä verukkeella, että ne ovat talouskasvun peruspilareita. Taloudellisen voiton maksimointi ei ole sinun parhaaksi. Se vie terveytesi. Ja kun sitä ei enää ole, sinua vastassa on terveydenhuolto, joka pyyhkii Hippokrateen valalla persettään. Viimeistään pienyrittäjän kohtalo maassa pitäisi olla se silmät totuudelle avaava skenaario. On hyödyllistä antaa starttirahaa yrityksille, joista turha byrokratia ja järjettömät verot tulevat painamaan useimmat suohon. Eikä auta Kuokka eikä Jussi, kun lystilypsetään korkojen kanssa takaisin. Milloin iso yritys maksaa 25% tai puolet tulostaan valtiolle? Ei koskaan. Milloin suurelta tehtaalta vaaditaan lupaa hakemus liiketoimintansa käynnissä pitämiseen, esimerkiksi tällaisena niin sanottuna juhlapäivänä? Ei koskaan. Meillä on eri säännöt kuin rikkailla, koska meidän ei haluta olevan itsenäisiä. Meidät halutaan vain ohjata tekemään töitä suurille yrityksille. Kaikki muuhan saattaisi olla pois joltakulta, jolla on jo enemmän kuin tarpeeksi. Jos et ole tähän sopeutuvainen, sinut potkaistaan ulos kapulana rattaista. Sosiaaliturva on vain Afrikan kehitysapuun rinnastettavissa oleva kiiltokuvan hinkkaus. Näillä pienillä almuilla ei vielä pestä käsiä kaikesta aiheutuvasta taloudellisesta väkivallasta. Työpaikat tulevat siirtymään maihin, jossa ihmiset ovat valmiita vieläkin surkeampiin työolosuhteisiin ja palkkaan. Yrittämistä tehdään vieläkin mahdottomampaa Suomessa ja valtion työpaikat lopetetaan säästösyistä. Näin ollen niin sanottujen syrjäytyneiden määrä tulee väistämättä kasvamaan. Me olemme siinä pisteessä, että meidän on lakattava odottamasta ylemmän tahon joskus toimivan meidän parhaaksemme. Tilanne ei tule pyytämällä, ei edes vaatimalla muuttumaan. Kuinka monta kertaa historian aikana rikas on luopunut varoistaan tai diktaattori vallastaan vapaaehtoisesti? Ei kertaakaan. Etsikää selviytymiskeinoja mädän korporaatiovallan ulkopuolelta. Psykopatiaa te ette voi muuttaa, sitä ei voi edes voittaa, mutta te voitte jättää sen oman kärsimyksensä poistumalla leikistä. Älkää alistako sortoon ja pistäkää vastaan. Jos ymmärrät jotain siitä, mitä täällä tänään puhutaan, olet jo pidemmällä kuin jos nukkuisit talviunen kaltaisessa illuusiossa omasta tilastasi syötytyssä valheessa. Meillähän jatkuvasti kerrotaan, että kaikki on hyvin, mikä ei pidä paikkaansa. Ja tämä joukko täällä ei ole niin vähäinen kuin miltä vaikuttaa. Koko Eurooppa kiehuu, koska ihmiset haluavat eroon tästä vallasta, jonka alla eläminen muistuttaa sumuisesti aseohimolla toimimista. Yhteiskuntamalli, joka perustuu lähinnä ihmisten väliselle kilpailulle solidaarisuuden sijaan, tulee välttämättä kaatumaan. Siinä eläminen ei kerta kaikkiaan ole miellyttävää, muuta kuin päästään sairaalle ihmiselle. Jos voitat tässä systeemissä, olet jo hävinnyt sielusi. Parempi siis äänestää jaloillaan. Älkää tehkö itsenne riippuvaiseksi tällaisesta vallasta. Itsenäistykää siitä. Kiitos.